Hieno homma. Me ollaan saatu 2 projektipäällikköä tähän meidän videolle. Kertokaa vähän niistä omista hankkeista, missä te olette olleet mukana ja nimenne myöskin. Joo, aloitetaan me aakkosjärjestyksessä, mikä Sinikka oli hyvä. Kiitos. Mä olen Rumi Sinikka ja projektipäällikkönä ollut vuoden alusta uusi ura opettajana hankkeessa ja sitten kiihdytyskaista-hankkeessa hanketoimijana, asiantuntijana. Mä olen Kolumari ja mä olen siinä kiihdytyskaista-hankkeessa projektipäällikkönä ollut ja hanke on ollut semmoisen reilu 3 vuotta toiminnassa. Että miten te olette kehittäneet sitten näissä hankkeissa näitä joustavia oppimispolkuja ja erityisesti sitä, että miten tämmöiset oppimispolut mahdollistuu niin, että voisi ristiin opiskella sekä toisen asteen oppilaitoksessa ja taas sitten ammattikorkeakoulun ympäristössä. Onko se käytännössä mahdollista? No, ristiopiskelu on periaatteessa mahdollista. Että siinähän tulee tietenkin jotakin lainsäädännöllisiä esteitä, että nyt kun on tämmöinen määräys, että ammattikorkeakoulussa pitäisi olla niitä korkeakoulutasoisia opintoja, joita siellä voidaan korvata ja hyväksi lukea, niin siinä tullaan sitten näihin AHOT-käytäntöihin, joista varmaan tuossa kohta jutellaan enemmänkin, mutta se mitä me ollaan nyt näissä tässä hankkeessa, eli tässä kiihdytyskaistassa toteutettu, niin on esimerkiksi näitä työturvallisuuteen liittyviä asioita, niin nousi tuolla rakennusalalla esille, että ammattiopistossa järjestetään työturvallisuuskoulutusta ja se on taas sitten ammattikorkeakoulussa ollut jotenkin toisella tavalla järjestettynä ja nyt sinne huomattiin semmoinen tosi hyvä mahdollisuus opiskelijoiden käydä niitä asioita. Tuli työkoulutukset, tuli työkortit ja sen tyyppiset asiat, hygieniapassit ja niin edelleen, niin niissä on sitä ristiopiskelun mahdollista niin päin, että ammattikorkeakouluopiskelijat menee toiselle asteelle opiskelemaan. Ja varmaan sitten toisikin päin on. Joo. No, sitten on tämä avoimen ammattikorkeakoulun reitti. Meillä on ollut semmoinen tosi hyvin toimiva. Eli yksittäiset opiskelijat on voinut avoimen ammattikorkeakoulun kautta tulla opiskelijaksi. Siellä on voinut kieliopintoja opiskella, matematiikkaa ja näitä ammattialan opintoja. Mutta siellä on aina semmoinen rajoitettu määrä, kuinka moni voi osallistua. Ja se on sitten ollut semmoinen hankaluus tietenkin näiden aikataulujen yhteensovittaminen. Kun opiskelijoilla on lukujärjestyksensä, jo lukujärjestykset, että miten sitten pääsisi mukaan. Niin sitten on sen asian ikään kuin minimoimiseksi, niin on tehty erilaisia rakenteellisia ratkaisuja. On sovittu tiettyjä ajankohtia, jolloin pyritään vapauttamaan vaikka toisen asteen opiskelijoiden lukujärjestyksestä aikoja, että he pääsisivät tulemaan ammattikorkeakouluopintoihin. Ja tämä on ollut sellainen yksi keino. Ja sitten toinen keino on ollut tämmöiset erillisopinnot. Eli ammattikorkeakouluopintojaksoja on järjestetty toisen asteen opiskelijoille. Sehän kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Varsinkin nuo rakenteelliset ratkaisut, että ketkä niistä ikään kuin neuvotteli niistä rakenteellisista ratkaisuista, että päästiin siihen, että voitiin niitä yhteisiä aikoja varata siihen? Joo, no siinä on ollut ne alojen koulutusohjelmien ja aloilla olevat koulutuspäälliköt on miettinyt niitä järjestelmiä, mutta että nyt sitten kun on tämmöiset isot oppilaitokset, tässä Jyväskylässäkin on ammattikorkeakoulu ja ammattiopisto, niin siellä ei pelkkä yksittäinen koulutusala tai koulutusohjelma voi lähteä hirveästi sitä rakennetta ravistelemaan, vaan että sitten niissä puitteissa, mitä on pystytty tekemään, niin sitten on niitä lukujärjestyksiä katsottu, mutta aika vaivalloista se on, jos näin voisi sanoa. Se on vaativa kohta ja siinä semmoista hyvää halua tarvitaan hyvin paljon, että se onnistuu. Niin, varmaankin. Mä voisin siitä niistä erillisopinnoista vielä sen verran sanoa, että ne on nyt semmoinen oikeastaan, mikä kaikista näyttää sujuvimmalta sekä ammattiopiston näkökulmasta että ammattikorkeakoulun näkökulmasta. Eli ammattiopistossa kootaan tietty opiskelijajoukko, joille sitten suunnitellaan ammattikorkeakoulutukseen. Ammattikorkeakoulututkintoon
sisältyvistä opintojaksoista aivan omat erilliset koulutukset. Ne voi esimerkiksi vapaasti valittavia opintoja niitä käyttää ja niin poispäin. Eikä se, niin silloin ne on jo sinne lukujärjestyksiin suunniteltu ja soviteltu. Ja joo. Tuohan kuulostaa mielenkiintoiselta. Ja. Onko niitä kauan ollut näitä erillisopintoja? No niitä on nyt tämä vuosi järjestetty, eli syksyllä oli ensimmäiset viiden opintopisteen kokonaisuudet. Niitä oli kaksi kappaletta ja nyt sitten keväällä on ollut toiset ja sitten ne on jatkunut ja ensi syksyllä suunnitellaan lisää. Voitteko sanoa esimerkin jostakin tämmöistä viiden opintopisteen kokonaisuudesta? Mitä se voisi olla? No esimerkiksi tuolla hyvinvointialalla on järjestetty gerontologinen hoitotyö, on ollut semmoinen viiden opintopisteen kokonaisuus. Ja joo, mutta ihan hyvä. Että niin kuin, tuo oli mullekin ihan semmoinen uusi asia, että en ollut aikaisemmin kuullutkaan tämmöisestä vaihtoehdosta. Ja kun se on alakohtaista, niin sitten kun jos opiskelija hakeutuu, toisen asteen opiskelija hakeutuu ammattikorkeakouluun, niin se on sitten niiden hyväksi lukemisen käytäntöjen kanssa, niin hän voi esittää sitä sitten osaksi omaa opiskelua ja opintoja. Joo, joo. Eli et siinä mielessä se on niinku jo vetovoimaakin. Joo, ja sitten tietyllä tavalla se opsi on rakennettu sillä. Joo. Ja sitten toinen, mitä sanoisin tietysti tässä kohdassa liittyen, niin on se, että se opettajien yhteistyö, alakohtainen yhteistyö käynnistyy tällaisten yhteisten suunnittelujen ja tekemisen kautta. Ja toisaalta myös ne rakenteet ja keskustelevat, kun koulutuspäälliköt ja päälliköt keskustelevat, että olisiko tämä mahdollista. Joo, tuo kuulostaa tosi niin vaikuttavalta. Itse ajattelen myöskin sillä tavalla, että ennen kuin pitää olla jotain, mitä tehdään yhdessä, niin sitten alkaa tulla yhteistyötä. Mm-hmm. Ja kun se on riittävän haasteellista, niin se on myöskin innostavaa. No sitten meitä tietenkin erityisesti kiinnostaa se, että miten te olette kehittäneet näitä aiemmin hankitun osaamisen tunnistamisen käytäntöjä. Että onko löytynyt sellaisia uusia ratkaisuja siitä, että miten aiemmin hankittua osaamista voidaan tunnistaa. Ja nimenomaan siitä näkökulmasta, että jos tulee toisen asteen oppilaitoksista tai on paljon työelämäkokemusta. Sinikka, kerrohan sinä, urakoinut sen asian kanssa. Joo, siis ensinnäkin jo tuli tuossa se, että se olennainen on alkuun on se, että tehdään yhteistyötä. Eli sen täytyy käynnistyä. Ja näyttää siltä, että kannattaa jakaa niitä yhteisiä kokemuksia ja jakaa sitä yhteistä osaamista. Sitten on se, että kuka se aloitteen tekijä. Mutta tässä hankkeessa niin Jamp oli aloitteellinen ja ammattiopisto teki omalla tavallaan niin kuin sitä pohjatyötä siellä, eli tulivat yhteistyökumppaneita. Mitä sitten me ollaan tehty, niin ihan käytännössä niin on toiminta alkanut kaikilla aloilla, ketkä on mukana ollut, niin opetussuunnitelmien yhteisestä tarkastelusta ja opintojaksojen yhteisestä tarkastelusta, opintokokonaisuuksien yhteisestä tarkastelusta ja nimenomaan siitä, että millä tavalla siinä niissä kuvataan osaamista ja millä tavalla siellä kuvataan sitä, miten opiskelijat pystyisivät tarttumaan niihin asioihin. Ja nämä opetussuunnitelmat näyttäytyy eri aloilla hyvin eri tavalla kuvaavan ja ajattelevan osaamisesta. Ja sisällöt on erilaisia. Että se on ollut semmoinen hirveän mielenkiintoinen ja mukava, joskus jopa tuskallinen kokemus näin hanketoimijana. Mutta se on ollut kyllä äärimmäisen rikasta. No sitten aloja, mistä se on lähtenyt käyntiin, niin meillä hankkeessa oli ensinnäkin rakennusala teknologiayksikön teknologiapuolelta ja toisena oli sitten matkailu, ravitsemus ja talousala. Eli ne oli niin kuin ne ensimmäiset asiat ja ihmiset, joiden kanssa lähdettiin tekemään sitä yhteistyötä. Rakennusalalla ihan ensimmäinen käytännön esimerkki oli, tarvittiin vähän sattumaakin, opiskelija, joka oli aloittamassa 2010 opinnot rakennustekniikan koulutusohjelmassa. Ja hänen kauttaan käynnistyi osaamisen tunnistamisen ja tunnustamisen käyttö tarkastettu sillä tavalla, että opintojen ohjaajan kanssa, ryhmän ohjaajan kanssa
keskusteltiin, ja että millä tavalla tämä voitaisiin viedä eteenpäin. Opinto-ohjaaja, ryhmänohjaaja valitsi opetussuunnitelmasta sitten tietyt kokonaisuudet, ja ne oli sitten rakennustekniikka 1 ja rakennustekniikan perusteet. Ja sitten kokoonnuttiin opiskelijan kanssa ja sovittiin, tarkasteltiin mitä siinä olisi. Hän opiskelee ne asiat, ja sen jälkeen kun hän on ne opiskellut, niin hän tuottaa niistä raportin, minkälaista osaamista hänellä aiemmin oli. Ja tämä oli nimenomaan siksi, että hänellä oli aikaisempi toisen talonrakennusalan perustutkinto ja 4-5 vuotta työkokemusta erilaisissa rakennusalan yrityksissä. Ja hän oli myöskin ollut koulujen loma-ajat jo töissä, että sillä tavalla oli paljon käytännön kokemusta ja oli varusmiespalvelukset ja muut suoritettu. Ja se opiskelija vapaaehtoisesti ryhtyi tähän asiaan, ja silloin me käytettiin sit sitä termiä, että aiemmin hankittu osaamisen myöhempi tunnistaminen ja tunnustaminen. Ja se oli hirveän positiivinen kokemus. Sitten saman opiskelijan kanssa on nyt sitten tarkasteltu myöskin rakennustekniikan ensimmäisen harjoittelun osaamisen tunnistamisen ja tunnustamisen käytäntöjä varten sitä harjoittelun tavoitteita ja sisältöjä. Se on ollut sillä tavalla mielenkiintoinen, että siellä on kauhean hyvin on alalla kuvattu niitä sisältöalueita, joita rakennustekniikan opiskelijan ensimmäisen harjoittelun, niin kutsuttuun valoriharjoitteluun, pitäisi sisältyä. Ja tähän rekrytoitui ensimmäisen AHOT-asian kanssa paininut opiskelija, niin hän rekrytoi siihen toisen opiskelutoverinsa. Ja sitten kun he niin tutustuivat siihen aiheeseen, niin sitten mä Marin kanssa ja opiskelijoiden kanssa niin istuttiin, ja he tuotti sitten sitä osaamistaan suhteessa niihin tavoitteisiin, ja se kävi sillä tavalla keskustelua. Tässä keskustelussa ei ollut alanopettaja silloin mukana. Että se oli niin semmoinen puute, se on selkeästi kehittämisen kohde. Siinä oli yksi ainoa sisältö, näytti olevan sellainen vieras alue niille opiskelijoille, joihin ei ollut törmännyt, mutta sekin ratkottiin niin, että googlattiin ja sitten pohdittiin, mitä se oli. Eli nousi selkeästi sellainen oman osaamisen arviointiin liittyvä taito ja sitten se sellainen rehellisyys opiskelijan toiminnassa, että pystyy sanomaan, että tota mä en tiedä, että semmoinen ammatillinen kasvu näyttäytyy jo niin kuin toisen vuoden kevätlukukauden alussa insinööriopiskelijalle, että sillä tavalla koulutus on tuottanut ja ammatillinen kasvu on niin kuin tuottanut tulosta ja ammatillinen kasvu on käynnistynyt hyvin. Mutta se nyt näyttää tällä hetkellä on kuitenkin niin, että ne opiskelijat ovat harjoittelussa siinä ensimmäisessä harjoittelussa, että alalla ei vielä sit sillä tavalla, niin kuin, se ei osunut oikeaan kohtaan.